Tänään on fantastinen pelipäivä. Jollella on synttärit ja meillä on bileet täällä aitiossa. Ja tänään Jokerit toivottavasti voittaa Dynamo. Tässä me aletaan tekemään Jollen syntymäpäivävideo ja nyt Jollella on hyvä mahdollisuus kertoa tässä ihan omin sanoin, että minkälainen äiti ja minkälainen isä hänellä on ollut, kun hän täyttää 29 vuotta. Onko sulla ollut onnellinen lapsi? No, mulla on ollut tosi hyvät vanhemmat aina. Ja kyllä musta on aina pidetty huolta. Toi on ollut vähän tiukempi ja toi on ollut vähän iisempi. Niin, aina kun sä halusit saada joku asian läpi. Niin eka äidille, sit vasta isälle. Niin. Ei välttämättä. No ei, mutta kyllä mä muistan, että joskus mä oon ollut aina silleen, että saanko mennä tonne, että käykö? Niin sit toinen sanoi, että joo, jos se käy vaikka äidille. Sitten mä sanon äidille, että iskälle se käy, että voinko mä mennä. Niin sit ne on silleen, joo, kyllä se voi. Jos se käy iskälle, niin kyllä se sit mullekin käy. Niin, just silleen. Ei, sä oot niinku kusettanut. No vähän, en mä nyt kusettanut, mutta vähän silleen ollut siinä harmaalla alueella. No missä tilanteessa sä nyt oot? No ihan hyvä. Äiti ja isä ei enää pidä huolta susta. Ei, ihan hyvässä tilanteessa. Teen paljon töitä ja hengailen kaveri, mutta kyllä mekin ollaan tosi läheisiä. Että ette nyt välttämättä pidä musta enää huolta, mutta kyllä me ollaan koko ajan tekemisessä. Aina voi soittaa ja aina pitää vastata äidin puheluihin, muistaa. No kun äiti soittaa vartti yli 7 aamulla, tänään soitit esimerkiksi. Mutta tänään oli vähän spessupäivä. Niin, siksi pitäisi antaa nukkuu. Mitäs tykkäsit mun laulusta tänään, kun mä soitin syntymäpäivä laulun? No ei ollut paras tänään saama laulu, mutta ehkä huonoinkaan. Rattis pöytinä first again. Mä en kyllä laulanut. Niin. Se olisi vielä puuttunut. Niin, sehän tästä olisi vielä puuttunut. Mitä sä odotat nyt tulevalta elämältä, kun sä täytät 29 vuotta? No nyt mä oon ehdolla eduskuntavaaleissa. Mä toivon, että mä oon kahden kuukauden päästä kansan edustaja. Et se on nyt niinku ykkösjuttu, mutta sitten on paljon e-sports-projekteja ja kaikkea muutakin. Miksi sut pitäisi valita kansanedustaja? Meidän poliittinen päätöksenteko tarvii uudistusta ja sitä Liike Nyt tuo ja mä haluan olla mukana siinä muutoksessa, joka niinku uudistaa koko poliittista systeemiä. Nyt olisi niinku tärkeää äänestää Liikettä, se ei sen takia, että on niinku uusi puolue, joka toimii vanhalla tavalla, vaan kokonaan niin, mutta siis Liike. Ja. Niin ei ole niinku uusi Liike, joka toimii vanhalla tavalla, vaan täysin uusi juttu. Ja jos me korjataan eka niinku poliittinen päätöksenteko, niin sen jälkeen me voidaan rupea tekemään hyvää politiikkaa. Tässä nyt kun lopetellaan ja pikkuhiljaa ollaan jokereitakin tässä myymässä, nyt en kyllä sano koska kerran kun sanoin, niin mä sain kauheat haukut, kun se ei tapahtunutkaan, niin mitä Jokerit teille molemmille on merkinnyt? Tosi paljon, että mä oon käynyt peleissä ihan pikkupojasta asti, mä oon pelannut Jokereissa. Se on ollut mulle aina niin kuin tosi tärkeä juttu elämässä ja jotenkin kun tässä ollaan nyt, kun sä oot luopumassa Jokereista, niin kyllä se tuntuu tosi haikealta ja vaikealta, mutta aikaansa kutakin. Mutta joo, kyllä Jokerit on aina ollut sydämessä ja tulee aina olemaan. No sä oot 2-vuotiaasta asti varmaan kattonut pelejä. Niin, no Jokerit on ostettu, kun mä oon ollut 1-vuotiaasta. Niin, no sä olit 1,5. Mitä se on sulle lehdimerkki? No mitä, sehän on ollut mun korkeakoulu, mä oon monta kertaa sanonut. Oikeesti. Oli ihan huippuhienoa aikaa. Kyllä. Jokerit on merkinnyt meille. Yes! Yeah! Right. No niin,
Niin, jokerit on merkinnyt meille kaikille tosi paljon. Ja nyt me mennään seuraamaan jokerit Dynamo-peliä, joka just jokerit teki maali ja toivotaan, että jokerit voittaa, niin silloin pelataan torstaina Moskovassa taas. Heissuli vei! Se oli joku kolmeksi.